illalla. Mutta sitten, että monelta Saksassa alkaa tämmöistä rakennustyötä, että alkaako 8 vai 7, niin 7 alkaa. Alti. Jälsikä. Periaatteessa hyvät palvelut. Aamuherätys ja kaikki. Tää sit voi ottaa siihen, että toi navigaattori tietää, mistä oikeasti saa. Hyvin sai kadun varsin parkkiin. Tää toivoo vaan, ettei tarvitse kääntää ympäri. Kaikenlaisia joulukoristeita. No niin, jännät paikat. Navigaattori näyttää, että pitäisi mennä eteenpäin, mutta sattumalta tiedetään, että siellä on silta pois käytöstä. Eli pitäisi kääntää tässä kapealla kadulla sitten auto ympäri. Ei, tosta ei taivu, ei pysty kääntämään. Tuo. Tässä katsotko sitä tuonne noin koko ajan? Joo, sieltä tulee nyt kyllä, mutta ei näytiä tässä tuon pohjalla. Ja se sieltä näkee, että mitä siellä sanotaan, että jos päälle tulee, niin tuo sitten on semmoinen. Toivotaan, että tämä oli kattelut keksii jo uuden reitin täältä suunnasta. Tässä tämä kyllä tulee nähtyä aika hyvin.
näitä isoja joutuja, niin kuin paikkapaikka. Että kohta aletaan olla kaupungista niin selvillä vesillä. Olipa onni, että huomattiin se rempaseleva silta siellä. Koska navigaattori ei sieltä tietysti tiennyt. Siinä olisi ollut ikävä alkaa meidän vaihepäin sitten siinä kohdalla. Homan. Se on ihan tässä nyt. Siinä se nyt on. Mitäs? Onks täällä jotain niinku asiakasparannuksia? Onks toi vai? Tää on aika valtava vai? Tomaan on verkkauppa. Eikö se niinku kauppa? Tiedän. Luulen, että meidän kuuluu mennä tänne. Luulen, että tässä on ehkä jonkunnäköistä mahdollista jotenkin taiteella tätä hommaa. Mehän voidaan tääntää perä tonne ylittää. No niin, nyt on musakauppa koettu ja nähty. On kaiken näköisiä soittopelejä. Laidasta laitaa. Onpas tää nyt mutkana ja teet sen en tiedä. Tultiin ihan sattumalta tämmöiseen puutarhaan. Oikeesti vahingossa. Kahville piti tulla, mutta olikin sit puutara. Se on kaloja ja kaiken näköistä. Puoli puuta mukaan. Puoliväkisin mökki puunalle parkki. Leyks Lotos Garden on nyt nähty.
ihan vahingossa tuli tämmönen puutarha. Puutarhakahvila, ei se nyt vaan. Mä en nyt nimittäin, että on puutarha. Mutta on kahvila, mikä on puutarhassa. Niin. Huonolla Saksalla pärjättiin kuin lapsista. Saatiin melkein kaikki, mitä haluttiin. Sinä pärjäsit. Mä en nyt kyllä osallistunut juuri tähän. Pizzan mä tilasin palaan pizzaa itselleni, mutta näytin vaan listasta, että enpä oli puhunut. Joo. Se teilläkin jäi vähän nyt sille ympärys kyllä vain vajanaiseksi. Jotain saatiin kaikille. Ja yllättävän paljon ymmärtää, mutta yllättävän huonosti sitä osaa sitä mitään niin kuin vastata. Että. Mutta opetelkaa niitä kieliä. Ei ole haittaa. Joo, mutta ihan pärjää vaikka kiusa. Niin, pienellä määrällä, että siis pienelläkin määrällä pärjää yllättävän hyvin. Sitä tarkoitin. Että vähän kun pinnistelee, niin kyllä se siitä. Ja Googlen translaattorin vie saa lopulta. No kiva, kun tää Saksasta pääsee ääneen tällä hyvässä seurassa. Jos olisi 1, 2, 3, 4, 5, takana tulee pari lisää. Itse aika montakin. Varmaan 10 Porsche on tässä niin vierellä. Pitäisikö tuohon jono yrittää päästä johonkin mukaan? Tulee jäljelläkin. Joo, ei pöllempää. Tuolla tässä uudet maat häämättämään taas. Kun päästään pohtimaan, mitä tarroja pitää olla. Mitä valtaan ja Sveitsi. Autohop. Mennään katsoa, jos tää täytyisi linjaa. Se pystyisi sellin valtaan. Mikä nyt ikinä onkaan, mutta mennään sieltä kysymään. Saattaisiko tarraa? Ei nyt oikein hoidettu. Ei. Tämä on nyt kiva laittaa vähän tarroja. Siinä tulee sitten joku päivän määrä aikaa. Niin, laitetaan maailman lyhyt. Me vaan kävästä. On 36 metriä. Me voidaan jättää. Sitten lähdetään kyselemään, mitä onko sellillä vinjettejä. Tutko mukava auto? Ihan huoltiksi pitää mennä kysymään, että onko niin semmoisia tuollaisia tarroja tuulilasia, että päästään Itävaltaan. No niin, se oli tää Itävallan vignette. Ohjeen mukaan se piti laittaa tuolta keskelle tai sitten tänne kuskin puolelle reunaan. Se oli sinne 10 päivän. Siellä oli Itävallan vignetti. Se oli 10 päivää, oli minimi.
Sveitsiin piti ostaa koko vuodeksi. Ja täällä oli pienellä ohjeet, että laittaisin onko kuskin puolelle tuonne ylös, alas tai sitten tuon keskelle, niin mä vaan tuon keskelle tuon toisen viereen, niin siinähän ne möllöttää sitten molemmat. No ei ehkä ihan mennyt suoraan, mutta ehkä nyt täällä pärjätään. Hinnoista sen verran, että toi Itävallan tarra 10 päiväksi, se maksoi 11,50. Sitten toi Sveitsin tarra, millä koko vuoden saisi ajella, maksoi 44 €. Eli yhteensä nyt tuli 55,50 € hintaa tälle meidän pikaiselle käynnille näissä parissa maassa. Ehkä sitten olisi sen arvoista. En tiedä, pitääkö lähteä sitten syksyllä vielä käymään Sveitsissä uudestaan, että tulee niin kuin hyödynnettyä tarraa. Mutta ostaminen oli varsin helppoa. Eli tuossa motorilla oli huoltoasema, eli toi Autohof-merkki, ja siinä oli semmoinen vinjetti luki ja semmoinen jännä logo oli siinä kylässä. Ilmoisi, että täältä niitä saa ostaa, ja sitten tuohon kassalle vaan meni, ja sen verran osas sanoa maat, mihinkä haluaa, ja vinjetti, niin sillä asia ratkesi. Ei tarvitse mitään rekisteröitettä eikä muuta. Silloin kun on niin kuin alle 3,5 tonnin auto. Sitten jos on niin kuin painavampi auto, niin sit kannattaa tutkia netistä vähän tarkempaa, koska sitten on kaikennäköisiä erikoissääntöjä. Mutta henkilöautot ja pienet matkailuautot, niin huotsikalle vaan ja vinjetti. Ja tässä tapauksessa Österreich ja Schweiz oli nämä maat ja vähän siihen sitten kuten Apentie ja Dankesöön ja lisäksi, niin hyvin pienellä kielivarastolla pärjäsi tässä oikein hienosti. No niin, nopealla tutkimisella lähdetään tuonne Lindauhun ja sieltä löytyy tuommoinen matkaparkki tai leirintäalue-kombo, että täältä ei sompaa kumpaan päästään ja jos ei päästä kumpaakaan, niin keksetään jotain muuta. Jepa. Olis jo tullut. Joo, se olisi 8 aikaa oltais perillä. Ihan se on valossa. No niin. Saa... Ihan varmasti ei ole meille tilaa. Tilaa, taas... mutta leirintalo oli varmaan kukaan niinku avaamassa puomea. Niin, niin, mutta siinä oli se matkailuparkki vieressä. Tai matkaparkki. Taakka näkyy isompaa kivenmurkulaa edessä. Vähän pilvistä. Tämä on ihan siellä. Alpit näkyy. Kiivistä on, mutta täällä olikin satanut, että tulee vähän enemmän kuin tarvitaan. Kyllä. Ei jää sitä pelkästään se, että onko matkaparkit tilaa, vaan se, että onko matkaparkit metri vettä. Ei ole kyllä ollut ainakaan mitään varoituksia tai mitään täällä. No, ei ollut silleen, että tie poikki missään kohtaa. Niin. Ei nyt varmaan näin isot tietysti johtaa, mutta ei tuolla pienemmilläkään. Käydettäis nyt tuonne Lindauhun tästä. Ei mennä vielä tuota raja ylittä, mutta tässä vaikka huomenna. Tai mistäs me vielä tiedetään mennään torajan ylimmä. Ei olisi tarkoitus. Kilometrin päästä olisi tota Itävalta. Joo. Tuo. Siinä on vähän joku tommonen merkki. Tos meidän auton näköinen merkki. Ai tossa, mä mietin, että missä sä jäi tänne. Mennään katsomaan minkälainen paikka. Tää
toi. Niin se on. Hyvä, että on ainakin opasta. Sinne leirintäalueelle päässä niin ihan hyvä hintakin kuin 50. Hyvä. Se on aika paljon. No on, on. Olis kyllä parempi olla lämmin vettä suihkussa ja järvi näköala paikalta. Muuten en ihan ehkä ymmärrä. Käydään katsomaan. Kyllä rata ainakin menee vieressä. Mm. Onko se nyt hyvä vai huono juttu, niin se jää nähtävä. Tuo itse asiassa on radan tuolla toisella puolella. Mikäs täällä tuli tää paikan nimi? Tää oli joku Lindau Campi. Lindau Park Campi. Tästä ei pääse, se on vähän tihkeä tää tai. Näyttää hyvin pimeältä tuo toinen. Niin näin. Tunti vaan. Tuossa on joku parkkipaikka tuossa vieressä, niin katsotaan nyt. Varmaan siihen saa, mutta... Mutta sitten täällä on kuitenkin sanottu, että on katokki, että sulla on se lippu. Niin. Joten sut ajetaan yöllä pois tästä. Niin se olisi kyllä kaikki tylsin vaihtoehto. Mutta emme tähän, jos tässä on kerta riski, että tässä tulee joku vielä yöllä häätämään. Ei, ei semmoista ei kyllä jaksa sitä alkaa. Harmillista, että se meni tunti sitten kiinnissä. Hyvät kiinni. Ja me ollaan nyt Itävallassa. Oppas vaan. Me ollaan eli nyt Itävallassa. Itävallassa ollaan. Ei ollut Saksassa sijaa majatalossa, kun katsotaan täältä. Ainakin halvempaa diiseliä. Ei paljon, mutta ei, vähän. Mutta vähän. Jossain tuossa rannassa on nyt useampi camping-alue. Josko siinä olisi joku mahdollisuus. Tää näet kattois se, vaikka joku olisikin. Jalalla. Jeksaasta. Tai jos joku fiksu, tulkaa tähän yöksi ja maksakaa aukon tyyppinen ratta. Vaikka toimiva automaatti. Tähän olisi toiminut se automaatti, siinä olisi varmaan saanut jonkun biletin sitten siitä. Että on niinku
ehkä olisi maksanut se 15 euroa sitten siihen. Access only for books. Guest. Fry lukee tossa ylemmässä. Vau. En tiedä. Pääsee tähän ympäri, jos... No kattohan se on ympäri. Aina pääsee sen etuperin. Ja nyt. Alat sä tuon ehkä vähän vesiomat korkeassa. Miks tää nyt säräs? En tiedä. Ei se kyllä ainakaan kuule niinkin. Jaettu kelpoisen. Ei se saa pysäköitä. Tuolla se on. Se on valo ja siellä on joku työntekijä. Siellä on joku työntekijä. Tää on kuule yrittäjävetoinen paikka, ja täällä painetaan ilta asti. Mä laitan tuohon luukulle ja mennään kysymään, että... Älä nyt ihan heti luukko eteen, mutta tähän jo. Tehän meikä se huono saksa toiminta niitä valmista. No. Nyt ehkä joutuu vaihtamaan englannin. No niin. 20. Onks kello 20? Mitäs kello on? Kello on yli 9. Joo. No, mennään kokeilemaan. Mennään kysymään. Siellä paikko niin on rahaa. Mm-hmm. Mulla oli kysytty näistä mistään palveluista. Täältä saatiin paikka. Täällä on tuossa toimia paikka. Sen muistaa, niin sitten. Joo. Eli tosta vasempaan ja sit katot. Siellä oli yksi vessat ja jotkut siellä suunnassa. No niin, sehän passaa. Ja 12 mennessä pitää lähteä. No mutta kaikki toimii just hyvin meillä. Joo, no, että oli auki. En ois just. Mä sitten katsoin siinä Park Fortniteissa puhuttiin jostain niinku family-hommasta, niin mä ajattelin, että tää on varmaan tämmönen. Tuolla on muuten tuota noin... On jotain ainakin. Sano tästä näin. Joo, tästä tänne. Tehän nää paikat, että se kunti menee. Täälläkin on joku huoltorata. Niin joo. No niin. Tähän vaan, että joo. Kyllä me pois päästään tähän. Se ei ole niin kongelma. Ja vaan tätä vaan niin katsoa silleen, että... Näitä onkaan nokka edestä. Mutta nämä on tämmösiä, mitkä jotain niin kuin noin. Eli entäs peruttaa? Ne ei ole vaan ajanut tuohon Nurtsille, kun ettei... Eiks tähän mitäs se on kulman heti valitse? Tähän? Niin. Uppoako se paljon? Uppoako se paljon? Joku tuntuu, että se uppoo sinne.
sen verran oli upottavaa toi nurmikko, että jätettiin puoliksi tohon tielle, niin päästään varmasti sit aamun lähtemään. Isäntä sanoi, että saa laittaa ihan mihin vaan, että osa paikoista on aika velliä. Ilmeisesti tää on tosiaan ollut sitä vettä tässä muutama päivä sitten aika kovasti.